huomenta vaan. Ollaan menossa vieraita vastaan. Jännitys tiivistyy. Ollaan lähdössä 4 päivän moporeissulle. Kierretään tommonen Takkekin luuppi täällä Lauhassa. Hei, nyt saputa vaan mopo. Nyt tulee ihan oikeesti. Tän reissun ensimmäinen tyhjä kumi. Eemi ja Tuomaksen pyörästä meni tuossa takarengas. Vähän selviteltiin siinä, että missä on lähimmät kylät. Ensin luultiin, että pitää lähteä hakemaan 30 kilometrin päästä mekanikkoon. Sitten sattui hyvä säkä ja ei tarvinnut mennä kuin muutama kilsa. Ja tossa oli tollanen pienen pieni mekaanikko pienessä kylässä, niin todennäköisesti saadaan siitä jeesiin. Hyvä ote. Joo, tässä on erittäin hyvä ote, että nyt katsotaan tätä tekniikkaa. Pystytään erittäin pieniäkin partikkeleja ottamaan noilla tikuilla. Todella hyvin lähtee, kova on vauhti pojalla. Sade yllätti. Mitä? Näytä. Onko märät vaatteet? En tiedä. Varmaan 5 litraa näytä. Mikä meininki, Riikka? Selvittiin. Jes. Jes. Niinkö vesi puristuu? Ihan paras päivä. Kastuttiin ihan litimeräksi äsken loppumatkasta. Tuli tommonen kunnon ukkoskuura ja rankka sade ja nyt täällä jyrisee ja salamoi. Mut me päästiin perille meidän yöpaikkaa ja lämpimään suihkuun ja kuivaa päälle. Luksustaa!
Kaikki tiimiläiset on ollut ihan sairaan reippaita. Ei mitään valittamista, vaikka kaikkea koettelemuksia tullut vastaan. Huomenta vaan. Ollaan puolessa välissä meidän 4 päivän moporetkeä tällä hetkellä. Ilman että aika pilviseltä kosteelta tänään. Eli tänään ajellaan tuohon Laosin pisimpään luolaan, Konglor Caveille, läpi mitaltaan 8,5 kilsaa. Tehdään semmonen luolaseikkailu siellä. Eli meidän 2 aikuisen reissu muuttu 4 aikuisen ja 2 lapsen reissuksi. Eli pikkusen erilaisia asioita saan ottaa huomioon, mutta on ollut aivan mahtavaa. Ihan siis huippuhauskaa. Reissun paras osuus. Kyllä. Aivan niin kuin uutta virtaa saanut jotenkin matkustamiseen. Ja noi lapset tai nuoret on ollut ihan sairaan reippaita. Joo, täytyy. Ei voi muuta sanoa, kun hattua nostaa. Kyllä. Ja sekä totta kai joukon jatkeena myöskin mummo. Ei mitään siellä prätkänkyvissä vaan ja kaikkea sattumuksia vastaan ja eteenpäin vaan. Joo. Tänään kertaa jos päästään käymään Konglorin luolassa. Mopossa lähti eri tehot, mutta katsotaan jos tänään on palannut. Jos ei palannut, niin sitä jotain hiljentää. Näinpä. Mitä aamiaisena? This is room service. It's time for the breakfast. Pojat ei herännyt, yleensä vaan herättää. Minne on? Käärmeen päältä? Joo. Oikein. Joo. Ja luikertteli ja nyt ne aiheutti. Minunkin varmaankin pitää olla sitä. Ai ai. Me ollaan menossa jo jonnekin luolaan. Mä en muista. Mikä sen Tuomas nimi oli? Konglor, vai mikä se oli? Joo. Niin. Sinne me ollaan menossa, se on 7,5 kilsaa pitkä. Niin. Ja me ollaan nyt kohta lähdössä. Ja tällaisilla veneillä lähdette? Niin. Vau. Wow.
ihana aamu. Vuorottu taas pilvien peitossa, mutta eilenkin ihanasti tästä selkiytyi. Eli meillä on viimeinen ajopäivä tänään jäljellä ja palataan sitten tonne, takaisin tuonne Takekkiin. Huomenta! Täällä on tuonne tilattu aamiaisetkin. Oho! Kerroinkin ensin. No hyvä, tilataan mekin. Miten nukkuttiin? Mikä meininki? Mitä kävi? Minä ehdittin jäädä seisoo siihen, odottamaan vuoroa siihen ja piti tehdä erilainen ratkaisu. Mikä meininki? Ihan pirun hyvä. Hienoa, upeaa. Mylly vähän puuduksessa, mutta hyvä mieli. Yes. Miten meni? Vapaaretki meni hyvin, oikein hyvin. Eli meillä on tällä hetkellä loppu The Loop vapaaretki. Me tosiaan mentiin, paljon meille tuli kilsoja yhteensä noin. Olisiko joku 400? Reilu 400 kilsaa täysin kokemattoman mopoilijana lukuun ottamatta jotakin teinivuosien pieniä kokeilukertoja, mutta silti hyvin meni. Eli joitakin haparointeja matkalle sattui, pieniä tiukkoja paikkoja, kuten nyt semmonen, että lähdettiin yhdessä kohtaa ensimmäisenä meidän päivänä niin menemään kohti pientä järveä, uintipaikkaa, missä tie oli aika huonossa kunnossa ja siellä tuli yksi kaatuminen. Pieniä ruuhjeita, mutta ei sen väliä. Oikeastaan se toi ehkä semmoista vaan lisäväriä kyllä koko reissuun. Et tosi huippu. Joka päivä oli jotakin ehkä semmoista erityistä, mitä nyt voi mainita. Et varmasti ensimmäisenä päivänä oli se vaikea tie, oli ainakin mulle semmonen ehkä huippujuttu ja siitä selviäminen. Toisena päivänä oli, no joo, meillä sattui toisena päivänä sitten yksi rengasrikko, mikä toi mut myös. Hoitu. Niin. Ja nyt sitten viimeinen päivä, me tultiin aika pitkä. Niin tultiin, olisiko joku 140 kilsaa? Joo. Joo, ja sitten myös ihan niin kuin se, että se loppu oli niin isolla tiellä, että se pisti vähän käyntikoiluttaa, kun oli niin paljon raskasta liikennettä. Isot rekat hujelsi ohi. Ja eilinen päivä menisi välis hyvin. Silloin, no sulla katkes se pikse varmaan kypsi. Sillä ylityksessä. Niin, kyllä. Mut muuta. Ja kastuttiin joka päivä. No niin, mut niinpä. Kuivettiin. Niin. Kuivattiin myös sitten heti seuraavassa hetkessä, kun sade paistui ja aurinko tuli pikkusen esiin. Mut kaikkinensa aivan upea kokemus, hieno reissu. All good. Nyt tänään saatiin päätettyä Takek The Loop kiinalaisvalmisteisella moottoripyörillä. Kaikki meni lopulta hyvin, ilman suurempia ongelmia. Yksi rengasrikko, katkenut kynsi, haljennut jalkapohja, mutta muuten meni hyvin. Mites siellä menee? Mitä? Hyvin. Väsyttääkö? Kenties tänä iltana nähdään flossausta vielä. Ilmeisesti mahdollisuudet tähän kuitenkin on.